Keskitys ja siellä on hyvin menossa Hakala ja siinä on Hakalalla paikka ja näin Katja Hakala laittaa pallon maaliin ja PK35 Helsinki siirtyy 0-1 vierasjohtoon. Puolen tunnin nähdään ottelun avaus maali ja sen iskee nousia joukkue PK35 Helsinki. Katja Hakala maalin tekijänä tässä hiukan ehkä onnekkaastikin pallo siihen Hakalalle jää, mutta hyvin Hakala pelaa tilanteen ja se joutuu kyllä. Se meni siinä rokki, saako oikean jalan vapaaksi? Saa ja laukkoo komeasti lukemiksi. 1-0. Mainio brässi pelaaminen siinä. Mutta on pallon seuralta Oona Sevenius joutuu siinä kolmen pelaajan puristukseen. Pallon menetys ja nopeasti peliä kääntämään pyrkivä kuus rokohtaa saman tien Rochin komea oikean jalan. Puoli ja toisen syöttötila jälleen vähissä. Kertaa KuPS joutuu pitkään avaukseen, Rotsi taistelee hyvin tämän pallon omilleen, Hartikainen, mainio syöttö sinne. Linja taakse, Kröger on Nokikkain oikeudisen kanssa, mitä tekee, chippaa vasemmalla jalalla, tyylikkään osuman ja lukemat 2-0. Olipa komea hyökkäyssommitelma siinä kotijoukkueelta. Rotsi voittaa tuon ykköspallon ja Hartikaiselta mainio syöttö. Pekko on antanut KuPSin rakennella vähän rauhallisemmin tuolla omassa päässä prässäämisen jälkeen. Väri hakee sieltä hyvää palloa linjan taakse. Rotsi ehtii tähän ensimmäisenä. Oikari on valtavasti vastassa. Rotsille tyhjä maali ja 3-0. Ketjana Rotsi tämän ottelun toisella maalillaan lukemat jo 3-0. Vaarattoman näköinen on tuo Värin pallo siinä. Minä kyllä Pekko puolustus sekä. Tosiaan nostettu punaisia kortteja, kaksi kappale, loistava osku eteenpäin ja näin rakentuu siitä seuraava paikka. Lintusen loistava syöttö, tuleeko sieltä nyt sitten se avaus? Maali ei tule vielä ainakaan. Seuraava syöttö! Ja mikä laukaus, Henni Rikkinen! Ja peli on 1-0, siinä ei kauaa nokka tuhise. Rapiat 3 minuuttia ja Rinkisen laukaus, se painuu melkoisen maskin takaa lopulta arvossa 1-0 johtoon. Ja katsokaa mikä kuti, siinä on Elsa Surku lähdössä täysin väärään suuntaan. Maaliteossa reilu viikon paikallisottelussa, vaarallinen poppu, pallo sieltä tulee ja pallo maaliin! Melkoisen flipperin jälkeen se lopulta ajautuu maaliviivan toiselle puolelle ja maalin kattoon, se kilahtaa! Ja tulee ottelussa tasoihin, erikoinen kulmatilanne se on, mutta kaikki lasketaan. Joukkue kannattaa takkaavat käsiään reippaasti yhteen ja rumpukin siellä paukkuu. Pallo kippuilee lopulta maaliin! Kotijoukkueen kannatusryhmä saa sitä, mitä ovat tulleet tänä iltana Harjulle hakemaan. Melkoinen flipper voilee ja lopulta pallo ajautuu takakulmaan ja kovaa on palaute ja palaverointi tällä hetkellä Sini Hakalan suuntaan. Pitkä korkea pallo jälleen saman osoitteeseen ja mikä maali! Roosa Arjo kauden 4. kaappia, eipä sitä tämä kauniimmin pysty enää tekemään. Tätä on kyllä hienoa tarkastella vielä uusin tana. Peli 2-2. Ja maalintekijänä Roosa Arjo. Jälleen kotijoukkue selviää säikän yksellä. Maalipolku ajaisentään. Nyt täytyy kyllä sanoa ihan suoraan, että näitä ei kyllä kärsi. Juuri ehdin tuossa aikaisemmin sanomaan, että Jyväskylän pallokerho on välttänyt nämä emämunaukset tuolla alakerrassa, mutta nyt sitten tällaisia räpellyksiä kun nähdään jälleen, niin vaikka näin, Roosa Arjolle tarjoillaan täysin ilmainen maali tässä, ja vieressä joukkue pääsee johtolukemiin maaleen 2-3. Kyllä se ottelutapahtumiin nähden ihan ansaittu maali on, mutta tämä halvalla tavalla se tulee, ei sitä pääse yli eikä ympäri. Ja sitten mennään, sillä tavalla, että pallo on maalissa. Sieltähän se tulee se hattu täyteen ja päällään jälleen kerran Roosa Arjo ja 2-4 tauluun. Näin.
ei pääse. Alati vaarallinen hyökkää jäämään vartioinnilta karkuun. Siinä on vihellyksestä lähtien, mutta nyt lähtee vastahyökkäykseen. Kuniluu. Se on vasenta kaistaa. Kanaan Emeli Juhansson sekä Monika Haakström. Ja nyt olisi paikka iskeä ja sieltä Haakström pääsee. Ja näin! Sinne alkaa kulmaan. Monika Haakström avaa. Ensimmäinen hyökkäys. Ensimmäinen maali. Ensimmäinen maali. Kauteen 2020. Veikka kansallisen toimijoista. Ja Monika Haakström. Onnistunut todella hyvin. Ja siinä oli mukana koko hyökkäys. Rio. Juhansson sekä Haakström. Viime kaudella jälleen ei voi saa omilleen tästä pelattua palloa. Enkkilä laidasta jälleen palloa keskemmälle. Melkoinen sekaan. Nyt tulee Ilveksille paikka ja tässä on ottelun avausmaali. Maalitekijänä oli nähdäkseni Roosa Tuominen numerolla 11. Hän käyttää TPS-alakerran kompuroinnin hyväkseen ja Kajalle johtoon 1-0 ja odotellaan nyt kenttäkulutusta vielä varmuuden vuoksi, mutta sanoisin, että siellä numero 11 vilkkui selässä, että Tuominen olisi tämän maalin teoksen päälle. Ja katospuolesta on aivan kiinni kenttä ympäröivässä rauta-aidassa, joten kyllä ihan aikuinen niin ihminen noin vaan menee. Ja nyt tulee loistava avaus ja tässä on Ilveksellä jälleen paikka ja se on 2-0. Jälleen Tuominen maalarina. Hän tulee kyllä salaman nopeasti vasemmalla kautta, eikä jätä tälläkään kertaa mitään tai mitään sattumaan varaan. Mainio laukaus 2-0, 26. peliminuutti. Ja tämä peli on menossa vahvasti vierasjoukkueen suuntaan. Mutta epäilenpä, että Ilves ei kovin montaa tällaista anna ennen yhtäkkiä. Ilves alaa tuudittautua johonkin, eikä siltä nyt näytä, kun nyt tulee Rasinen. Hän tulee vakuuttavasti kohti maalia ja siellä on 3-0. Tämä peli taitaa olla taputeltu jo puolen tunnin kohdalla. Aino Rasinen painaa tämän kauden ensimmäisen maalinsa ja pitää nämä tilaisuudet. Heittämällä tullaan ohi ja viimeistely on kovaa luokkaa. Rasinen maalintekijänä siis